miksi sun pitää tehdä kaikki aina niin vaikeaksi? Ensin se kysyy jotain ja sitten se kuitenkin sanoo, miten se haluaa, että asiat on. Olisi sitten vaan puhelimessa sanonut saman tien, mitä se haluaa tehdä. Ei mulla ole mitään aikatauluja. Mitä mä muutakaan tekisin, kun istuisin täällä? Pojalle tulee kai ruskeat hiukset. Ne on vähän tunnetun. Mitä? Ne on tummemmat kuin ennen. Muistatko, kun mulla oli lapsena tosi tummat hiukset? Ne on nyt vaalentunut vähän. Tai jos on tosi paljon auringossa, niin hiukset voi vaalentua. Tässä ne voi myös tummentua, mutta siis se, että niin kun ihmisellä on tosi erilaiset hiukset lapsena, ja sit, tai sitten kun sillä on aikuinen, ne voi olla tosi erilaiset. Mä en kestä sitä, kun se tekee noin. Alkaa taas selittämään jostain ihmeen jutusta. Se ajattelee, että kaikki ongelmat ratkee heti, kun se selittää ne. En mä halua kuunnella tollasta, ei mun tartte. Ja aina kun mä näytän sille, että mua ei kiinnosta, niin se vaan hätääntyy ja alkaa selittämään lisää. Miten se ei koskaan voinut tajuta sitä? Mä en koskaan voinut luottaa siihen, että se olisi tiennyt, mitä milloinkin olisi pitänyt tehdä. Se vaan vakuutteli, että kaikki on kunnossa. Se luuli aina, että se ties, mikä mulla on. Se oli ihan hirveän loukkaavaa. Silloinkin, kun mä sanoin sille, että tää ei toimi, niin se selitti mulle, miksi mä en osaa elää parisuhteessa. Mä olin pahis, kun mä otin jotain sellaisia pikkujuttuja esiin. Toi jatkaisi tota vaikka 10 minuuttia, jos mä en sano mitään. Jos se jotain osaa tehdä, niin pyöritellä paskaa.